Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. En palaa, en palaa. Mä kävelin tuossa Kaskenmäkeä ylös, niin semmoinen suunnaton ilo ja riemu. Sen verran voi mainita, että mä tunsin Pönnin isovanhemmat, Lea ja Tapani Kärnä. Ne on se ikäluokan mies ja he ovat olleet hyvin läheisiä, rakkaita työtovereita. Ja nyt Tomi on kolmannessa polvessa lähtemässä lähetystyöhön. Ei nyt ensi kertaa tässä, mutta lähetystyöhön. Tomi äiti Kaarina istuu täällä ja mä olen äärettömän onnellinen, että lähetystyö jatkuu. Se ei ole tavallista enää tänä päivänä. Nuoria ei ole valmiina lähtemään eikä lähetysalttarille antautua samalla tavalla. Ja vielä sen verran, kun mä Tapani Kärnän tunsin hyvin, niin Tomi on tullut pappaansa hyvin paljon. Tuollainen periaatteen mies ja määrätyn linjan mies, sua ei heilutella joka tuulen mukaan. Sun pappas oli samanlainen. Ja iloitsemme, että tämmöinen pariskunta on lähdössä ja teitä saadaan siunata evankeliumin tänään jälleen. Kiitos taivaamme Isä, että tässä suuressa juhlassa, jokainen juhla, jossa Jeesus nimessä ollaan koolla, on suuri juhla. Me saamme kokea, että lähetyskäskyä ei ole lakkautettu, vaan se on voimassa ja virassa edelleen. Menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Kiitos, että Tomi ja Maria ovat saaneet kuulla ja kokea tämän lähetyskutsun ja näyn. Ovat olleet valmiit lähtemään ja jälleen tämän lyhyen loman jälkeen ovat valmiit lähtemään Japanin kentälle, joka ei helpoimpia lähetyskenttiä ole ollut eikä ole tänäkään päivänä. Me tässä ystäväjoukkona uskovina erikoisesti pyydämme, vanhurskas Jumala ja Jeesus Kristus, anna siunauksesi levätä näiden nuorten yllä niin, että saavat askel askeleelta kokea, että tien aukaisia käy heidän edellänsä. Ja sä johdat niin, että elävä Jumalan sana kylvettynä alkaa kasvaa hedelmää ja satoa. Kiitos Herra antautuneista sydämistä ja antautuneista elämästä. Herra, auta niin, että ajallisesti ei tule mitään puuttumaa, ei leipää eikä juomaa, eikä se jokapäiväinen välttämätön toimeentulo. Ja hengellisesti myöskin anna heidän kokea, että elämän leipää, joka sinä ensisijaisesti olet Kristus, he saavat jakaa nälkäisille ja saavat kokea, että Jumalan sana kasvaa ja menestyy. Me siunaamme heitä osaltamme Jeesuksen nimessä ja kiitos Herra, että evankeliumi on Jumalan voima. Maria ja Tomi ei lähde jonkinlaisen sanoman kanssa jakamaan tippaleipiä, vaan Jumalan sanaa, evankeliumia, joka on kunniassa ja virassa tänä päivänä Jeesuksen kallissa nimessä. Amen. Kiitos. Joo, kiva olla täällä katsomassa näitä uusikin tiloja, kiva nähdä uusikin kasvoja täällä yleisen joukossa. Ja tosiaankin ollaan nyt oltu 9 kuukautta vasta siellä Japanissa ja ollaan vähän opittu kieltä jo. Ja edelleen tilanne on aika lailla sama kuin se oli viime vuonna lähtiessä, että edelleen keskitytään kielen opiskeluun ja pidetään noita kotikokouksia edelleen ja evankeloidaan siinä ohessa, mutta vielä nyt menee varmaan vuosi. Pari menee aika tiivisti kielen opiskelussa, mutta rukoillaan just sitä ajoitusta, että milloin tulee muuttaa jonnekin alueelle, missä ei ole vielä Jeesuksen nimeä mainittu. Ei ole mitään järkeä lähteä täältä kaukalta Suomesta ja jäädä työhön sellaiseen kaupunkiin, missä on jo kymmeniä seurakuntia olemassa, vaikka se todistus ei niillä olekaan voimakas eikä näy ympärille, niin kyllä mä näen, että ihan Paavalin esimerkin mukaan aina kun lähdetään tekemään
työtä, niin meidän pitäisi mennä sinne, missä ei ole Kristuksen nimeä vielä mainittu ensisijaisesti. Ja vaikka se kuinka vaikeaa tai mahdotonta onkaan, mutta nyt me kuitenkin rukoillaan, että ei siinäkään hätäillä, opetellaan kieltä ja kulttuuria, että osattaisi kohdata ihmiset samalta tasolta. Että se on aina se avain, kun ajatellaan Jeesustakin, niin Jeesus tuli omiensa tykö ja tuli ihmisten tasolle. Ja ajatelkaa, Jumala tuli maan päälle ja tyhjensi itsensä ja tuli omiensa tykö ja puhui sellaista kieltä, mitä ihmiset ymmärsi. Ja puhui jopa sille, että ne pahat tyypit, fariseukset ymmärsi, tuli heidänkin tasolle. Eli kyllä meidän pitäisi oppia maan kieli ja tavat, että me osattaisiin kohdata heitä siltä samalta tasolta, kun me kerrotaan Jeesuksesta. Mutta se on edelleenkin, tämä viesti on edelleen sama, ja me jatketaan tämän viestin kertomista pelastuksesta. Me halutaan, että ihmiset löytäisi pelastuksen oven, ja mulla onkin tässä teksti jo mielessä. Voitaisiin mennä tähän pidemmittä puhetta. Uutisia ei silleen ole muuta tuosta työstä muuta oikeastaan. Tuossa Maria kertoikin jo melkein tärkeimmät ja sitten edelleen jatketaan samalla tavalla. Kiitos kun olette muistanut rukouksiin. Me ollaan huomattu se kyllä todellakin, että Herra on johdattanut ja näitä todistustilanteita niitä vaan tulee. Niin kuin on kadullakin kun ollaan oltu, niin on siitäkin sielläkin tullut, mutta niin kuin aika lailla on tullut tämmöisiä puskista, tämmöisiä todella hyviä tilanteita, että ihmisiä, joilla on kutsuttu kokouksia. Nyt on uusia nuoriakin ihmisiä on luvannut tulla kotikokouksiin ja kävikin yksi nuori poika tuossa jo ennen kuin tultiin tänne näin, niin muistakaa rukouksiin. Se on hienoa nähdä, että mitä Jumala tekee, että nähdään, miten se pieni seurakuntakin on innostunut siellä evankeloimaan ja että se ei ole niin kuin kotikokouksetkin jatkuu muodossa tai toisessa, vaikka me asutaan sitten muualla, niin se on hienoa nähdä, kun siellä on kolme niin kuin veljeä siinä seurakunnassa, japanilaista veljeä, ja jokainen palvelee sanassa ja julistaa evankeliumia, niin se on aika hyvä prosenttia silleen. Mutta mä menen tähän tekstiin. Tämä on tuttuja asioita on monille, mutta nämä perusasiat alkaa elämään ihan eri tavalla kuin on tuollaisessa ympäristössä, missä on ihmisellä jo mitään tietoa Jumalasta. Ja meidänkin on aina uudelleen palattava näihin asioihin. Tämä on Luukkaan evankeliumi 13. Luukkaan evankeliumi 13. 22-30. Ja mulla on tässä mielessä tämmöinen asia kuin pelastuksen ovi. Ja aloitetaan lukemaan tästä Jeesuksen nimessä, jakeesta 22, eli Luukkaan evankeliumi 13:22. Ja hän vaelsi kaupungista kaupunkiin ja kylästä kylään ja opetti, kulkien Jerusalemia kohti. Ja joku kysyi häneltä, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Niin hän sanoi heille, kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet, sanon minä teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Sen jälkeen, kun perheisäntä on noussut ja sulkenut oven, ja te rupeatte seisomaan ulkona ja kolkuttamaan ovea, sanoin, Herra, avaa meille, vastaa hän ja sanoo teille, en minä tunne teitä enkä tiedä, mistä te olette. Silloin te rupeatte sanomaan, mehän söimme ja joimme sinun seurassasi, ja meidän kadullamme sinä opetit. Mutta hän on lausuva, minä sanon teille, en tiedä, mistä te olette, menkää pois minun tyköni kaikki te vääryyden tekijät. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys, kun näette Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin ja kaikkien profeettien olevan Jumalan valtakunnassa, mutta huomaatte itsenne heitetyksi ulos. Ja tulijoita saapuu idästä ja lännestä ja pohjoisesta ja etelästä, ja he aterioitsevat Jumalan valtakunnassa. Katso on viimeisiä, jotka tulevat ensimmäiseksi, ja ensimmäisiä, jotka tulevat viimeiseksi. Se on tosiasia, että edelleen toi pelastuksen ovi on todella ahdas. Ja Jeesuskin sanoi, kun häneltä kysytään, että onko niitä vähän, jotka pelastuvat, niin Herra vastaa heti, että kilvoitaan päästäkseen sisälle ahtaasta ovella, sillä monet sanoo minä teille koettavat päästä sisälle, mutta
eivät voi. Se ovi on todella ahdas ja mä haluan kertoa näitä syitä, että minkä takia se on ahdas. Ja sitten mä lopuksi haluan kertoa vielä sen, että tässä on niin kuin, että ovi ei ole aina auki. Se ovi todellakin on ahdas, mutta iloinen asia on se, että se on vielä auki ja sen takia me ollaan Japanissa. Se ovi on ahdas, se pelastuksen ovi. Ensimmäinen syy on sen takia, koska jokainen ihminen on syntinen ja on rikkonut Jumalaa vastaan. Raamattu sanoo, että kaikki on tehnyt syntiä Jumalan kirkkautta vailla. Ja me tiedetään, että Jumala on pyhä ja täyden ja vanhuskas. Ja hänen luo ei voi päästä mikään muu kuin sellainen ihminen ja sellainen, joka on täysin puhdas ja täydellinen. Ja se syy, minkä takia monet ihmiset ei pääse sisälle tästä ovesta, niin ensimmäinen syy on se, että ihminen on syntinä. Jokainen ihminen on tehnyt syntiä ja sä voit ajatella, että sä et ole ikinä tehnyt mitään isoja asioita, mutta se, että jos sä oot tehnyt jotakin väärin, niin kuin Jeesuskin sanoi täällä, että menkää pois kaikki te vääryyden tekijät. Jos sä oot tehnyt jonkinkin pienen asian väärin elämässä, niin kyllä sä voit miettiä, jos sä rupeat oikein kaivamaan sun muistikuopista asioita, niin varmaan oot joskus valehdellut vanhemmille tai ollut tottelematon tai vaikka et olisi ikinä varastanut tai tehnyt mitään isompia juttuja, niin varmaan on niitä kirosanojakin tullut, oot maininnut Herran nimen turhaan. Eli jokainen ihminen on syntinen ja mikä se ensimmäinen synti oli, se Aadam ja Eeva, ei he inhimillisesti tehnyt mitään isoa asiaa, ei he tappanut ketään, ei he varastanut keneltäkään. He otti hedelmän puusta ja söi sitä, mutta se oli se tottelemattomuus Jumalaa kohtaan, se oli se synti. Ja Jumala näkee synnin eri tavalla kuin me, ja Jumalan luo ei voi päästä mikään muu kuin täysin puhdas, mutta kuitenkin ovi on olemassa, se on ahdas. Ja Jumala tietää sen tämän tilanteen, että ihminen ei voi itseänsä pelastaa, ja kaikki on syntisiä, me ollaan kaikki tehty väärin. Vääriä asioita elämässämme ja siihen me tullaan nyt kaikkein tärkeimpään asiaan ja se on se Jeesus. No se Jeesus on se ovi. Jeesus itse sanoo Johanneksen evankeliumista, hän on tie, totuus ja elämä ja hän sanoo myös, että hän on ovi. Ja Jumala itse tuli maan päälle ja eli puhtaan elämän ja Jeesus oli täällä ihmisten keskellä, ajatelkaa Jumala tuli ihmiseksi ja eli samoissa kiusauksissa. Häntä koeteltiin ja paljon pahemminkin kuin ketään muuta ikinä on koeteltu, mutta hän ei tehnyt yhtään syntiä. Hän eli niin puhtaan elämän, että ei ketään toinen ole siihen pystynyt eikä tule pystymään. Ja tämä ovi, pelastuksen ovi on todellakin Jeesus ja se, mitä Jeesus teki ennen kaikkea meidän puolestamme. Jeesus vei meidän synnit, koko maailman synnit vei ristille. Tämä pelastuksen ovi on siis auki kaikille. Jeesus kantoi koko maailman synnit ja Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja oppivat tuntemaan totuuden, eli Jeesuksen. Jeesus on se ovi ja kun ihminen uskoo siihen, että Jeesus on kuollut meidän syntien tähden ja kun ihminen myöntää itse, että hän on vääryyden tekijä, hän on syntinen, niin kuin tässä nähdään, että vääryyntekijät ei pääse ulos, niin silloin ihminen puhdistuu. Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä ne, jotka uskoo Jeesukseen. Se on niin täydellinen uhri, mitä Jeesus maksoi, niin sillä hinnalla pääsee ovesta sisälle. Jeesuksen veren kautta, ja kun saa kokea sen syntien anteeksiannon. Mutta mikään synti ei pääse tuosta ovesta läpi, ja se on se ovi voi pysyä kiinni, jos ihminen tulee, niin kuin mullakin oli semmoinen ajatus vähän ennen kuin mä tulin uskoon. Mä mietin, että voinko mä pelastua ja saada synnit anteeksi niin, että mun ei tarvi lopettaa synnissä elämistä. Mä ajattelin, että voinko mä saada synnit anteeksi ja mä voin jatkaa ryyppäämistä ja rälläämistä. Ja että voinko mä pelastua, koska mä tiesin, että Jeesus on kuollut mun syntien tähden. Mä tiesin, että Jeesus on se ovi, mistä käydään sisälle, niin siitä pelastutaan. Mutta kuitenkin se on, niin kuin tässä sanotaan,
se on ahdas, että sä voi mennä sun syntien kanssa kulkea tästä Jeesus ovesta. Kun sä tuut Jeesuksen luo, saat kaikki synnit anteeksi, mutta silloin kun sä saat sun synnit anteeksi, niin silloin se tarkoittaa sitä myös, että sä et enää jatkaa sinä synnissä elämistä. Se on eri asia, jos sä lankeet syntiin, sit sun täytyy tulla uudestaan ristin luo, mutta kun sä kuljet tästä ovesta, niin sun on jätettävä sun synnit siihen. Sä teet parannuksen, sä käännyt omista synneistä Jumalan puoleen ja ennen kaikkea sä käännyt Jeesuksen puoleen, saat puhdistuksen. Ja sä käyt tästä ovesta sisälle silloin ja silloin tulee puhdasta. Mä sain itse kokea tämän 9 vuotta sitten, kun Jeesus kutsui mua pelastukseen, niin mä tiesin sen, että mä en voi jatkaa samalla tavalla, jos mä haluan seurata Jeesusta. Ja mä tiesin sen, että ahtaasta ovesta, pelastuksen ovesta, mä en voi kulkea mun syntien kanssa. Mä en voi kulkea viinapullon kanssa tästä ovesta. Ja mä en voi kulkea tästä ovesta silleen, että mä elän jossain avoliitossa tai haureellisessa suhteessa. Mutta sen mä tiesin, että Jeesus haluaa antaa mun kaikki synnit anteeksi. Ja mä tiesin, että hän antaa mulle kaikki anteeksi, jos mä oon valmis jättämään tämän mun entisen elämän. Ja sen takia Jeesus sanoikin tässä alussa, että kilvoitelkaa päästäkseen sisälle ahtaasta ovesta. Se ovi on olemassa, se on vielä auki, mutta se on ahdas. Ja se miksi on ahdas, niin se syy, ensimmäinen syy on se, että kaikki on syntisiä. Sä et voi pelastua, sä et voi päästä isän luo, ellei sä usko Jeesukseen ja ottanut Jeesuksen vastaan Herrana. Sä et voi päästä Jumalan luo ilman sitä. Se on se kaikkein tärkein syy ja pelastus tulee vaan Jeesukselta. Mutta jos sä haluat elää synnissä, jos sä et halua kilvoitella, niin se ovi sulkeutuu myös. Sä jät oven ulkopuolelle, niin kuin nämäkin ihmiset jäi oven ulkopuolelle. Tässä Jeesus sanoo, nämä ihmiset sanoo, kun se ovi menee kiinni lopulta näidenkin ihmisten kohdalla, monen kohdalla, kun he puhuu. Silloin te rupeatte sanomaan, mehän söimme ja joimme sinun seurassa ja meidän kaduillemme sinä opetit. Nämä ihmiset oli ollut Jeesuksen opetuksen kuulolla ja oli kuullut evankeliumia. Sama se on nykyään, ihmiset kuulee Jumalan sanaa, voi tulla kokouksiin, voi tehdä näennäisen uskon ratkaisunkin, mutta jos ei todella ole antanut koko elämänsä Jeesukselle, niin silloin tämä sovitus ei tule voimaan ihmisen elämässä. Ja nämä ihmiset alkaa selittelemään, mutta onneksi me ei tiedetä sitä, ketä on siinä tilanteessa, että Jumala tietää, kenen kohdalla se ovi menee lopulta kiinni. Mutta nyt se ovi on vielä auki. Sä voit vielä tänään pelastua ja se ovi voi mennä kiinni joko silloin, kun sä kuolet ja lähdet tästä ajasta. Raamattu sanoo, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi. Ja kun ihminen kuolee, niin siinä vaiheessa ihminen ei voi enää kulkea tästä pelastuksen ovesta. Se on surullinen tosiasia. Mutta me ei ikinä onneksi tiedetä sitä, mitkä on ihmisen viimeiset ajatukset, mitä hän on käynyt Jumalan kanssa. Jumala sen tietää, milloin se ovi menee kiinni, mutta kuitenkin me ei ikinä tiedetä, milloin meidän aika tulee lähteä tästä ajasta. Niin se on tärkeää tietää, että tästä pelastuksen ovesta voi käydä vaan silloin, kun sä oot vielä täällä maan päällä. Ei se tarkoita, että siinä aikaa tarvitsisi kauheasti olla, kun ryöväri oli ristillä, riippui. Hän ei päässyt elämään sitä uskovan elämää, hän sai kaikki anteeksi, mutta hän teki parannuksen siinä ristillä. Hän myös, Jeesus on Jumala, hän myös, että me ollaan, kärsitään tekojemme mukaan, me ollaan tehty väärin, hän on rikkonut Jumalaa vastaan. Ja hän myös, että Jeesus on Jumala, ja sanoi sille toiselle ryövärille, joka pilkkasi, että etkö sinä pelkää edes Jumalaa. Ja Jeesus sanoi, että tänä iltana sinä, ja hän sanoi Jeesus, että muista minua, kun tulen isäsi valtakuntaan. Siinä me nähdään se parannus. Se hetkessä tämä mies kävi pelastuksen ovesta sisälle samaan aikaan, kun Jeesus sovitti hänen syntejä. Jeesus sanoi, että tänä iltana sinä olet minun kanssani oleva paratiisissa. Että ei siinä tarvita mitään pitkää uskonelämää, mutta kuitenkin täytyy olla valmis siihen seuraamaan Jeesusta. Ja tämä ryöväri oli ja sai armon ja anteeksiannon. Sen takia tämä ovi on niin ahdas, koska vaan Jeesuksen sovitusveri on se, joka sen oven avaa, ja Jeesus itse on tämä ovi.
Mutta sitten ovi voi mennä myös toisella tavalla kiinni, tai itse asiassa kahdella muullakin tavalla. Jos ihminen paaduttaa sydämensä monta kertaa, kun Jumala kutsuu. Jumala kutsuu pelastuksen ihmisiä ja sanotaan, että ketään ei tule Jeesuksen luo, ellei isä vedä ja kutsu, niin on tiettyjä aikoja ihmisen elämässä. Me ei onneksi sitäkään tiedetä, että milloin on viimeinen mahdollisuus ihmisellä, mutta me tiedetään, että jos ihminen tarpeeksi monta kertaa paaduttaa sydämensä eikä anna elämänsä Jeesus, kun Jeesus kutsuu, niin sitten se voi olla, että joskus hän ei edes halua tulla, vaikka olisi jo viimeiset hetket menossa. Ja sitten tämä ovi on tosiaankin, se on vielä auki, ja sen takia me ollaan Japanissa kertomassa Jeesuksesta. Me ei voida tehdä yhtään niin kuin leveämmäksi tätä ovea. Me ei voida yhtään niin kuin kompromisseja tehdä sen suhteen, mitä Raamattu puhuu pelastuksesta. Jos ihminen lähtee Japanissa seuraamaan Jeesusta, niin siihen jää kaikki epäjumalan palvonta ja kaikki muut. Ja silloin Jeesus on se elämän keskipiste, ja siitä ovesta ei voi kulkea silleen, että edelleen jatkaa esi-isien henkien rukoilemista. Siitä ei voi kulkea tämmöisen epäjumalan palveluksen kanssa. Se edelleen on ahdas se ovi. Mutta se on vielä auki. Ja toinen tapa, miten tämä ovi menee kiinni, niin on, kun Jeesus tulee takaisin ihmisen pojan päivänä, tämä ovi sulkeutuu. Joku voi olla vähän toista mieltä asiasta, mutta mä luen tätä Jeesuksen omia sanoja Luukkaan evankeliumista 17, että mitä tapahtuu silloin juuri ennen kuin Jeesus tulee ja mihin Jeesus vertaa sitä, kun hän tulee takaisin. Eli tämä ovi voi mennä silloinkin kiinni, tämä pelastuksen ovi, kun Jeesus tulee takaisin maan päälle. Mä luen tätä evankeliumin Luukkaan mukaan 17. Jakeet 24-33. Sillä niin kuin salaman leimas loistaa taivaan äärestä taivaan ääreen, niin ihmisen poika päivänänsä on oleva. Mutta sitä ennen pitää hänen kärsimään paljon ja joutumaan tämän sukupuolen hyljättäväksi. Ja niin kuin kävi Noan päivinä, niin käy myöskin ihmisen pojan päivinä. He söivät, joivat, menivät naimisiin, menivät miehelle, aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin ja vedenpaisumus tuli ja hukutti heidät kaikki. Niin myös samoin kuin kävi Lootin päivinä, he söivät, joivat, ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat. Mutta sinä päivänä, jona Loot lähti Sodomasta, satoi tulta ja tuli keveä taivaasta ja se hukutti heidät kaikki. Samoin käy sinä päivänä, jona ihmisen poika ilmestyy. Sinä päivänä älköön se, joka katolla on, ja jolla on tavarassa huoneessa, astuko alas niitä noutamaan, jälköön myös se, joka pelaa, palatko takaisin. Muistakaa Lootin vaimo, joka tahtoo tallettaa elämänsä itselleen, hän kadottaa sen, mutta joka sen kadottaa, pelastaa sen. No me nähdään, että tässä on heti se ajatus tässä lopussakin, että ihminen, joka tulee Jeesuksen luo ja haluaa saada syntinsä anteeksi, niin jos hänellä on se mieli, että hän on valmis kadottaa se entisen elämänsä, valmis jättää syntinsä taakse, niin hän saa armoa, hän saa synnit anteeksi. Mutta jos hän ei halua tehdä parannusta niistä, niin ei hän voi löytää tätä uutta elämää, hän ei voi käydä ovesta kiinni. Mutta mitä tapahtuu, kun Jeesus tulee takaisin? Jeesus sanoi, että ja niin kuin kävi Noan päivänä, niin myöskin ihmisen pojan päivinä käy. Ja samoin Lootin päivänä. Tämä ovi on vielä auki, mutta ei enää kauan. Ja se hetki, milloin se menee kiinni, niin se on Jumalan tiedossa, ei ole meidän tiedossa. Mutta täällä sanotaan Mooseksen kirjassa, mitä silloin Noan päivinä esimerkiksi tapahtui. Silloin oli pahuus, se oli lisääntynyt maan päällä, oli paljon syntiä ja paljon väkivaltaa, niin kuin tänäkin päivänä. Ja siinä oli hetki, kun sanotaan, että Noa perheinen meni arkkiin, niin Jumala laittoi sen arkin oven kiinni. Sanotaan, että Jumala sulki arkin oven. Ketään muu ei päässyt enää sisälle arkkiin. Tuli semmoinen hetki ja tulee semmoinen hetki Jeesuksen tulemuksen aikoina, kun arkin ovi menee kiinni. Ovi on kiinni. Sinne ei pääse enää sisälle. Ja samoin Lootin päivinä tuli samanlainen tilanne, oli vähän, silloin tuli tulta ja tulikiveä
taivaasta tuli ja Noan perhe pelastui tuolta Sodomasta, niin kuin Noakin pelastui. Noan perhe kävi arkkiin sisälle ja tämä arkki kuvaa Jeesusta. Me tiedetään monesta paikasta sen, he oli pelastuksen sisällä, mutta tuli aika, jolloin Jumala laittoi oven kiinni ja ketään muu ei päässyt. Ja siinä sanotaan, niin kuin tässäkin Jeesus sanoi, tuli vedenpaisumus ja hukutti heidät kaikki. Se on täällä ensimmäisessä Mooseksessa 7:7 löytyy. Mä en lue sitä nyt ajan säästämiseksi, mutta sieltä tuli vedenpaisumus ja hukutti heidät kaikki. Ja mä haluan sanoa sulle, joka et ole vielä täällä arkin sisällä, niin kuljet tänään tästä ovesta, Jeesus-ovesta pelastukseen sisälle, koska se ovi voi sulkeutua silläkin tavalla, että kun Jeesus tulee takaisin, niin sä et pääse siitä ovesta sisälle. Tämä ovi sulkeutuu myös sillä tavalla, jos sä et ota vastaan Jeesusta, kun hän sua kutsuu, niin jossain vaiheessa tulee aika, että sä et saa enää välttämättä uutta mahdollisuutta. Tai kun sä kuolet, niin silloin se ovi sulkeutuu. Ja sama kuin tässä Lootin päivinä oli, silloin oli sama tilanne kuin on nytkin maailmassa. Siellä itse asiassa nykyään on paljon pahempi tilanne kuin silloin. Siellä oli luonnottomia himoja, oli luonnonvastaisia suhteita, oli ollut homoseksuaalismia ja oli kaiken näköistä muuta. Ja nämä yritti raiskata nämä kaupungin väki, sanotaan niin kuin kaikki suuret ja pienet yritti raiskata nämä enkelit, jotka tuli pelastaa Loottia. Ja yritti käydä Lootikin kimppuun, mutta siinä kävi sellainen tilanne kanssa, että nämä enkelit otti Lootin perheineen, otti turvaan sinne huoneeseen ja laittoi oven kiinni. Ja enkelit sokasi nämä ihmiset, ne ei löytänyt enää ovea. Näin Sodoma ja Kodomoralaisillekin tuli tilanne, että he ei löytänyt enää ovea, oli sokeita, Jumala sokasi heidät. Ja tätä tapahtuu lopun aikana, että ihmiset ei halua tehdä parannusta, he haluaa pysyä sokeina, he ei löydä ovea, vaikka ovi on vielä olemassa. Ja näin käy ihmisen pojan tulemuksen aikaankin, kun sanotaan ilmestyskirjassa, puhutaan sitten, kun alkaa vitsauksia tulemaan, niin silloin ihmiset eivät tehneet parannusta synneistä eikä haureudestaan, vaikka tulee näitä juttuja, ihmiset eivät antaneet kunniaa Jumalalle. Ja todellakin tämä on vakava asia. Ja tämä pelastuksen ovi on kuitenkin auki ja siitä me halutaan kertoa. Ja Jeesus on omalla verellään tämän oven avannut ja hän on se ovi. Ja se on se meidän viesti japanilaisillekin. Mutta tästä ovesta ihminen ei voi kulkea vanhan minänsä kanssa. Siitä ei voi kulkea silleen, että sä jatkat elämää samaan malliin, kun sä oot ollut ennen uskoa tulla. Sun on olla valmis oltava muuttumaan ja antaa ennen kaikkea Jumala muuttaa sun. Mutta sun on itse otettava myös askeleita, koska Jeesus sanoo itse, että kilvoi alkaa päästäksemme sisälle ahtaasta ovesta. Se koskee meitä uskoviakin. Niin kauan kuin me ollaan täällä, me ollaan pelastettu ja kun me ollaan otettu Jeesus vastaan. Mutta meillä on kilvoittelu vielä edessä. Herra kehottaa meitäkin tänään, kilvoitelkaa, että päästään sisälle lopulta ahtaasta ovesta, vaikka me ollaan käyty ovesta, että me oltaisiin silti edelleen siellä arkissa, kun Herra tulee takaisin tai meidän aika jättää tästä ajasta. Mutta mä haluan lopettaa tähän ja haluan, että mietit tarkkaan tänään sitä tilannetta, jos et saa vielä kulkenut tästä ovesta sisälle, niin tule Jeesuksen luo, kulje tästä ovesta. Ota Jeesus pelastajana vastaan. Jeesus on kuollut sun syntien tähden ja on ylösnoussut ja elää. Ja Herra todellakin elää. Me ollaan saatu kokea sitä Japanissakin, miten hän pitää meistä huolta. Ja nähdään, että Jumala vaikuttaa ihmisten sydämissä. Ja rukoilkaa, että saataisiin nähdä, että mahdollisimman moni kävisi tästä pelastuksen ovesta. Pelastuisi ja tulisi Jeesuksen luo. Ja loppuun asti pysyisi sisällä tässä pelastuksessa, eikä lähtisi maailman teille. Mutta sä voit tulla turvallisen mielellä, jos tänä päivänä seurat Jeesusta. Sä oot käynyt pelastuksen ovesta. Sä oot arkissa. Tuho ei kohtaa sua silloin, kun tulee sen aika.